Hei! Tällä videolla käydään whiteboardia lävite, eli Microsoft Teamsista löytyvää valkotaulua. Whiteboardi on päivittynyt nyt tossa vähän väliä aina pienillä hienoilla lisäyksillä. Ja tämän kanavan viimeisin video on kesältä, niin pistetäänpä taas ajan tasalle, että mitä kaikkea whiteboardissa pystyykään tekemään. Tällä videolla paneudutaan eritoten Teamsin sisälle. Eli mitä kaikkia Teamsissa pystyt tekemään valkotaulun kanssa. Täällähän meillä on kaksi tapaa, eli otetaan se appina tuonne kanavalle, välilehteen tai niin poispäin, tai sitten mennään kokoukseen ja tehdään sitten siellä valkotaulumerkintöjä. Mennään meidän tapauksessa kokoukseen. Noin, nyt meillä on kokous ja siellä on valkotaulu auki. Eli esitetäänkö itse vai muokataanko yhdessä? No muita ei ole paikalla, niin voidaan itse esittää. Ylälaidassa on normaalit kynät, kumit ja niin poispäin, ei mennä siihen sen kummemmin, vaan keskitytään tähän vasempaan laitaan, mitä kaikkea täällä on. Eli muistiinpanot osio. Täältä saat muistiinpanoja, jos minkäkin näköistä. Noin, saat ryhmämuistiinpanoja, tuohon vähän lisää. Voi pelata vaikka tic tac tai mitä nyt sitten ikinä haluaakaan. Noin. Sitten meillä on perusteksti. Sitä pystyt muokkaamaan ja editoimaan. Saat myös vaihtoehtoisen tekstin. Eli miten kuvailisit tätä kohdetta ja sen sisältöä sokealle henkilölle. Se on ihan kätevä lisäys. Sitten tuo eteen, vie taakse, kopioi Ctrl-C, Ctrl-V, eli painetaan Ctrl-C ja Ctrl-V. Noin, siitä tuli toinen kopio, laitetaan se eri väriseksi. Noin. Tollain toimii. Teksti ja tuosta saat sitten helpommin noita muistiinpanoja lisää. Ja näidenkin värejä pystyy muokkaamaan tai poistamaan näitä tai miten ikinä haluaa. Sitten muodot, no täällä on perusmuotoja, näille samat värit, kopiointi, vaihtoehtoinen teksti, tuo eteen, vie taakse ja niin poispäin. Tänne värit ja niin poispäin. Sitten on viivat tottakai. Se kannattaa muistaa, että tässä ei pysty vetämään, vaan tässä vetää ihan hiirellä. Tuosta saadaan lisää muotoja. Tuosta saadaan katkoviivaa, jos tahtoo. Noin. Sitten kynää käytettäessä totta kai kannattaa muistaa, että painikkeet on hieman erilaiset. Sitten reaktiot. Ne löytyy täältä. En näe sen nyt sen kummempaa. Sitten saat ladattua kuvia. Tostapa vaikka nyt tuommoinen yksi musta kuva tuohon noin ja sillekin saat sitten tehtyä vie eteen vie taakse ja niin poispäin. Sitten tiedostot. Tänne saat latailtua tiedostoja, jos tahdot. Laitetaan tuosta nyt vaikka PowerPointti tuohon. Noin, lisätään siihen yksi sivu, se tulee valokuvana tuohon ja sitä pystyt sitten muokkaamaan, mitenkä itse haluat. Samalla tavalla totta kai kuin näitä kaikkia muita. Noin. On sitten totta kai olemassa pikanäppäimiä, millä saat sitten näitä objekteja paremmin linjaan toistensa kanssa, jos tahdot, mutta ne on sitten sitä omaa kikkailua varten. Noin. Totta kai kynät löytyy tuolta ylälaidasta, kuten alussa sanoin. Ja pyyhekumi, että jos menee joku huonoksi, niin niitä saa sitten pyyhkiä. Noin. Sitten täällä rattaan takana on vie kuva PNG. Muutosalistot voi muokata tai ei muotoile taustaa. Pistetaustat on värisenä noin. Mahtavaa. Näin. Mutta siinäpä lyhyesti ja ytimekkäästi mitä on whiteboardin puolella uutta. Muutamia käteviä lisäyksiä tänne on tullut, eritoten tämä tiedostojen lisäys. Se muuttaa ne automaattisesti kuviksi ja saat ne tänne helposti laiteltua muitten muokattavaksi. Koko ajan tulee tännekin paljon lisää uutta. Vähän väliä. ja kannattaa seurailla somekanavia, mistä löytyy sitten pikapäivitykset. Kaikista ei aina tule pelkkiä videoita, mutta joitakin informaatioita, että mitä on päivityksiä tullut. Mutta siinäpä. Lyhyt päivitys, mitä kuuluu Microsoftin Whiteboardille.